sitä on paljon mälsää. Ei sitä tarvitse edes paljon kavereita kysellä. Kuva viittii vähänkin tsiikata ympärilleen. Kaiken maailman törpötkin ne luulee olevansa vaikka mitä. Mut ei ne oo ku hemmetimoisia sössöjä vaan. On sitä ollut enneskin nuija sotia tässä maassa. Mut olispa taas nuijalla töitä. Ja hyvä olis saada muijallekin töitä. Itsestä ei oo niin väliä juu. Tässä maassa on niin huonot liksat, että nälkä on aina vieraanamme. Mut eipä oo onneksi jano pääsy vielä yllättämään. On sitä tässä yksi ja toinenkin sentäs jotakin nähny. Voi olla, että vielä käydään ulkomaillakin. Ettei sitä nyt tarvitse ihan tulla silmille hyppimään. Ja hei, hetken kuluttua, hetken kuluttua.